Lähdetäänkö syömään koiraa? Onko siellä koira? Anna pohkeita vähän tai maiskauta. Siihen ihan eteen voit. Siihen vaan. Siihen vaan. Ei, luuletko, että tytti reagoi? Ei mihinkään siinä mitään täällä tapahtuu. Anteeksi, mitä hyllytät mun kyykiä? Mitä sun kengässä on? Voisiko sitä syödä? Mä luulen, että mä en saa uusia turvakenkiä sillä perusteella, että Heppa syö vanhat. Maiskuta. Minä. Siihen vaan pohkeita. Anna mennä. Vähän kantapäälle, kun se lähtee lopulta. Tosiaan. En liiku. Minä vähän. Hei, tytti! Koiraa. Ponilla menee vähän. Ai tänne sä tulet. No tule tänne. Eikä kukaan rapsuta. Ihan paskaa porra. Hei, etsästä ei. Ei saa syödä kameroita. Niiden ravintoarvo on kovin huono. Ravintoarvo on kameroilla huono. Noniin, tulepa tänne sitten. Nyt mä en saa nyt sitten kuvaa, mutta... Tule! Seuraa kamera. Täällä herkkukamera. Tule! Olla yhtään vähemmän yhteistyökykyinen. Mut Atte, sun täytyy myöntää, että toi on hyvin rentouttavaa. Että nyt se hyppää kiveen yli. Tuo! Pidä vaan kiinni! Hyvä, pidä vaan, ei hätää! Ota harjasta kiinni kunnolla, ota harjasta vaan kiinni, ei oo. Hyvä! Tossa saat opit paremmin kuin missään, kyllä sä voit pitää pohkeellakin. Harmittaako sua suurin, että mä en tykkää? Niin, Atte. Niin. Tuutko jo alas sieltä? Tuutko nyt jo alas sieltä? En mä vielä. Jos sä pääse vauhtiin. Ei, eikö toi hevonen kattoo, että joko voit tulla pois? Hetkenkin ohjaamatta. Se on naurettava. Nella! Nella! Saat selkään.